siinä on sitten tämän vuoden uutuus. Ensimmäistä kertaa myynnissä, eli Spintupe Spinner. Ja sehän on Spintupe, jossa on lippa ja siinä on esimerkiksi musta hoppe, aina toimiva väri. Nyt alkoi messu takaisin. No niin, ja morjesta. Ja Spintupe Spinner on nyt sitten VK-Storen verkkokaupassa. Siellä on tietty erä niitä tällä hetkellä. Ja sieltä vaan tilloman, ketkä haluaa spinneri heti käyttöön. Ja messulla tosiaan, niin tänne julkaistiin tämä spinneri ja sitä ei ole missään muualla tällä hetkellä myynnissä. Ja näin nikkeesti. Eli sieltä vaan kahtomaan itselle muka sopiva väri. Sieltä löytyy keltapinkki, oranssimusta, vihreä kelta, oranssi, oranssipunainen, musta hopea. Oikein mukavia värejä. Ahvenelle, kirjolohelle, taimenelle. Ihan kaikille kaloille. Mutta ei mitään. Huomenna kohti neljättä ja viimeistä messupäivää. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.